Edellinen video napsahti hieman kesken poikki, niin jatketaanpa tässä vielä vähän turinoita, eli ja ajatuksia treenaamisesta ja elämästä ylipäänsä. Tuossa semmonen tuli tässä tänäänkin lenkillä ollessa mieleen kun ulkona satoi vettä. Eli vähän semmonen, että ei maailman houkuttelevin keli, mutta me ei voida vaikuttaa siihen mitään, minkälainen keli, niin sitten lähdin vaan lenkille kumminkin. Tänään oli aerobinen vuoro, niin sitten, eli keskitytään siihen, mihin pystytään vaikuttamaan, ja sitten se vähän voi kääntää toisinpäin positiiviseksi se asia, että on happirikas ilma oikeasti olikin niin kuin nimenomaan silleen, että oli mukava juosta sitten loppuviimeen, kun pääsi vauhtiin. Kun se ensimmäiset muutamat kilsat saa alle, niin sitten alkaa nämä hyväolohormonit meillä kaikilla hyrräämään, dopamiinit, endorfiinit, niin päästään niin kuin vauhtiin ja alkaa kroppa toimimaan ja aukenemaan sille treenille niin sanotusti. Eli eli tavallaan aivan liikaa niin käytetään tekosyitä, että minkälainen sää tai vastaavaa, niin ei voitaisiin mukaan reenata. Eli kannustan kaikkia, että ehdottomasti niin se itsekuri niin pitää olla ja semmoinen itseohjautuvuus myöskin näissä reenihommissa, että harvo saa niin loppuviimeen itsekään mitään lenkkikaveria tai niin sillä tavalla niin vaikka kaveria lenkille. Kaikilla on omat kiireensä ja mä ymmärrän sen, mutta niin tavallaan tarkoitan se itsensä johtaminen kannattaa ottaa niin näissä reenihommissa tavaksi ja tavoitteeksi, koska muuten meillä jää jatkuvasti reenejä väliin vaan sen takia, että ei saada jotain kaveria vaikka lenkille mukaan. Se oli jo pikkupoikana itsellä ainakin, kun on tämmöinen luonne, että tekee niin kohtuu silleen niin 100% niin sanotusti vaikka pilkesilmäkulmassa urheilee ja treenaakin, niin kumminkin niin yleensä niin kaverit luovutti ittiä ennen, mutta ei sen väliä. No se siitä oikeastaan se niin kannattaa ottaa se asenne ja sisäinen motivaatio ennen kaikkea siihen reenaamiseen, että tekee ne omat niin reenit ja juttuunsa ja sitten niin tuohon kiitollisuuteen just, että pystyy niin kiitollisuuteen mennäkseni, niin saa olla kyllä kaikki valtialle kiitollinen, että on terveyttä annettu. Terveyshän on suuri lahja, että mä oon sanonutkin, että vaikka mä tekisin ja teenkin aika optimaalisesti, mulla on ruokavalio, mä väitän, että niin todella optimaalinen itsellä. Mä pystyn myös valmentamaan, ravintovalmentaja on myös koulutettu, niin miten saadaan niin oikeasti terveelliset elämäntavat. Itse on vähän semmoinen ääripään tyyppi, että en ole semmoinen keskiverto kumminkaan niin suoraan sanoen ja puhuen, että en siinä mielessä en kehota niin ottamaan mallia, että vähempikin riittää. Terveysliikuntasuosituksena menee itse asiassa sillä, että 2 lihaskuntoreiniä viikkoon tai pari ja sitten pari aerobista, pari kestävyystreeniä viikkoon ja se on oikein hyvä lähtökohta. Ja sitten tuo just, että meillä jokaisella löytyy kyllä sitä aikaa, kun me priorisoidaan vaan se, että niin kuin kiireisetkin ihmiset on sanonut, että tunti liikuntaa päivässä, niin se löytyy kyllä meillä jokaisella, kun me priorisoidaan. Otetaan se jostain turhemmasta pois vaikka näistä medialaitteista, että ei kännykällä olla niin pitkään tai vastaavaa. Totta kai on muutakin elämää, mutta itsellä on nyt silleen ollut keskimäärin, että vähintään 1 reeni päivään, monesti 2 reeniä päivään tulee tehtyä sitten. Tietysti mulla on se etuoikeus niin sanotusti, että on hakeutunut semmoiseen ammattiin, missä myös saa reenata ja sitten ja kumminkin haluan muistuttaa, että ei tää niinku treenaaminen ole elämän tärkeä asia kuitenkaan missään nimessä. Mutta tänään just luin semmoisen tutkimuksen joka tapauksessa, että suomalaisetkin on keskimäärin tosi huonossa kunnossa, niin kyllä mä kannustan niin todellakin sillä, että me keksitään kaiken maailman tekosyitä, miksi me ei pystytä aloittamaan ja sitten niin aina on näitä, että mä aloitan sitten kun elämää, että joskus myöhemmin. Mutta se on ihan meidän kansanterveyden kannalta tosi ratkaiseva, että me alettaisiin nyt niin tekemään asialle oikeasti jotakin ja mä haluan olla siitä huippuesimerkki, että oikeasti pystyy, niin kuin, jos sitä terveydenlahjaa on luoja meille antanut, niin ehdottomasti meidät on luotu liikkumaan. Eli ei keksitä niitä tekosyitä tai jotain, koska se tuo myös niin paljon tuo liikunta ja
terveellinen ravinto, niin se tuo niin kuin henkistä hyvinvointia myöskin. Että se on ehdottomasti niin kuin käsi kädessä. Se on niin kuin mä oon aina verrannut symbioosissa. Fyysinen ja psyykkinen on niin kuin symbioosissa käytännössä. Me voidaan fyysisesti hyvin, me voidaan myös henkisesti hyvin. Ja elämä on niin kuin tasapainossa ja balanssissa, että tietysti siihen niin kuin hyvä uni ja lepo, laadukas lepo myöskin. Vanha viisas, että lihas kasvaa levossa, niin sehän pitää kyllä paikkansa. Mutta se vaatii sen, että me ollaan sitä ennen treenattu. Mutta tämmöisiä ajatuksia vielä tähän ja tosiaan se valmennus, mistä mä tuossa toisen videon loppupuolella niin pätkäs poikki alkoin kertomaankin, niin mulla on tulossa se verkkovalmennus. Se on vaan 30 kuussa, panostat sen ittees, ehdottomasti kannattaa tulla mukaan, koska sillä mä oon saanut nämä tulokset, niin kuin mä kerroin, viimeisen vuoden ja oon treenannut oman kehon painolla, ja se on nimenomaan se valmennus sillä, että sä voit tehdä kotona pienvälineillä ne treenit, että sulla ei sekään syy voi olla, että jos ei jaksa sinne salille vääntäytyä, tai ei ole mahdollista, tai on kiirettä, tai on lapsiperhearkea, mitä vaan, sitova työ, niin kotona voi sitten treenata nämä treenit pienvälineillä, ja väitän, että sillä pääsee huippukuntoon, niin kuin itsekin on päässyt. Ja siinä niin kuin ehdottomasti toimii, ja siihen ruokavaliot tulee myös tietysti, ja treenaava ihmiset, treeniä tukevat ruokavaliot, siellä on proteiinit ja hive- ja kivennäisaineet, kaikki niin kuin ravitsemuksen osa-alueet otettu huomioon nimenomaan terveellisen treenaavan ihmisen ruokavalio näkökulmasta. Joten tuohan mukaan ja vaikka tehdään tosissaan ja sitoudu siihen, tehdään sillä lailla tosissaan, niin tehdään kuitenkin aina pilke silmäkulmassa ja meillä on hauskaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin niin palataan. Morjes.